Tällä kertaa mulla on vieraana vuokraturva-OYn perustaja ja omistaja Timo Metsola, joka on vuokra-asuntomarkkinoiden Guy. Asuntosiottamisesta on tullut koko kansan mielenkiinnon kohde, tai se, se on jotenkin, se trendaa. Mm -hmm. Ja mä luulen, että osittain se johtuu siitä, että asuntosijoittaminen on mun mielestä finanssimaailman kokkiohjelma. Eli kaikki ihmiset on syönyt ja kaikki ihmiset on asunut. Niin siksi me ajatellaan, että ää, kyllähän mä nyt osaan niin kuin asunnon ostaa ja jopa sijoitus mielessä. Mutta... Mm, Mua kiinnostaa oikeastaan kaksi juttua. Missä tässä hommassa mennään yleisimmin pieleen? Ja B, jos on kiinnostunut, niin onko näitä asuntoja enää edes olemassa? Onko kaikki mm. hyvät jo ostettu? Onko ne sulla ja sun kavereilla? Joo, siis. Useinhan asuntosijoittamista sanotaan, että aina olisi pitänyt aloittaa 10, 15 tai 20 vuotta sitten. Niin, tai jotain 100 vuotta sitten. Oli. <sum> niin, että nyt on jo myöhässä. No sama pätee osakesijoittamiseen ja kaikkeen muuhun. Mutta tota, täytyy muistaa, että se on ikuisuus hokema. Ei ole siis sellaista tilannetta, että mahdollisuudet olisi jotenkin täysin jonnekin haihtunut. Tietysti semmoinen juttu täytyy nyt muistaa ja lausua ääneen, että Suomessa oli vuokrasääntely vuoteen 1995 asti. Vuodesta 1974 vuoteen 1995. Meillä oli vähän samanlainen tilanne kuin Ruotsissa, että ei ollut sellaisia niin markkinahintaisia vuokra-asuntoja. Sitten kävi niin, että silloin 90-luvulla sääntely vapautettiin, ja hitaasti, hitaasti vuosien varrella niin kuin markkinat vasta havahtui siihen, että nyt yhtäkkiä tällä saakin tehdä bisnestä. Ja esimerkiksi itse kun aloitin silloin sen jälkeen, kun sääntely oli just vapautunut, niin sainhan mä siitä suhteetonta hyötyä, koska silloin ei yleisesti vielä ymmärretty asuntosijoittamisen mm. mahdollisuuksia. Ja jotkut sellaiset niin manööverit, mitä mä tein sellaisessa markkinoiden poikkeustilanteessa, niin niitä ei samalla lailla pysty toistamaan tässä ajassa. Tässä ajassa on sitten jotain muita, muita mahdollisuuksia. Mutta tämä on yksi syy siihen, miksi mä en hirveästi tykkää puhua jostain omista sijoitusratkaisuista ja kertoo sellaista jotain niin sanottua sankaritarinaa sinne vuosikymmenten taakse, koska se ei tässä ajassa ole relevanttia. Se, se liittyy semmoiseen poikkeustilanteeseen, joka markkina oli silloin. Mm. Mutta nyt jos me katsotaan ihan tätä päivää, niin siis asuntosijoittamisella tosiaan on tämä kokkiohjelmamainen etu, että vaikka kaikki osaisi laittaa ruokaa, niin jotain siitä ruoanlaitosta ymmärtää. Niin. Että sitä voi niin kuin katsoa, seuraalla, kuunnella, kun kaverit puhuu asuntosijoittamisesta, niin sä, sä tajuat, että okei, että se osti Vantaalta kaksi on, että okei, sä pääset vähän niin kuin kyytiin. Aika monet sijoitusjutut on semmoiset, että sä pääset ollenkaan kyytiin. Sä et yhtään tajua, Nimenomaan, puhuu. joo. Ja sitten, jos sä rupeat sitä itsekin tekemään, niin, niin sä, sä, voit mennä ja katella ja siellä on asunto, sulla on kokemusta asunnoista. sä olet asunut sellaisissa ja käynyt kaverit asunnoissa ja sä voit miettiä sitä itsestä lastes kautta. Tai Tämähän Va... on kivan näköinen. Niin, eikö niin? <laughs> Kirjaimellisesti kansantajusta. Joo. Ja sitten siinä on semmoinen hieno puoli, että toisin kuin sijoittamista yleensä, niin kuitenkin suhteellisen turvallisesti asuntosijoittamista voi tehdä niin, että ottaa varsin ison osan siitä sijoitukseen tarvittavasta rahasta lainan. Okei, okay, eli sä oot nyt pro, tämä lainanotto. Ei, en missään nimessä. Mä, mä varoittelen sitä lainanottamista niin kun lasten, koska se meinaa mennä överiksi. Mutta tässä on sellainen ero, että esimerkiksi osakesijoituksia, niin aloittelijan ei kannata tehdä ollenkaan lainarahalla. Ja, ja, nyt taas asuntosijoittamisessa, niin sitä lainarahaa voi niin kuin, suhteellisen turvallisesti niin kuin, ottaa niin kuin, varsinkin alussa niin, niin 70 prosenttia, 50 prosenttia jotakin niin kuin tällaista, Ehkä ihan alussa ensimmäiseen asuntoon 80 prosenttiakin. Mutta mun vahva reaktioni tulee siitä, että nämä, jotka on oikeasti pro-laina, niin lähtee siitä, että viivutetaan siis. Eli otetaan niin paljon lainaa kuin ikinä vaan saadaan. Mm -hmm. Ja ostetaan niin paljon kuin ikinä vaan joku suostuu lainaamaan ja rahoittamaan ja näin. Ja uskotaan, että rikastutaan nopeiten. Ja silloin äm, tavallaan sitten se on, se on vähän niin kuin viinimaistelu illassa. Niin kuin koittaisit juoda kaiken mitä niin paikasta löydät. Se ei välttämättä pääty hyvin. Mutta, mutta se, se asuntosijoittamissa toisin kuin melkein kaikissa muissa sijoitusmuodoissa, niin sitä maltillista lainotusta voi käyttää siellä. Joo, kysyn, koska e, nyt kun on haastatellut useampaa tyyppiä tähän sarjaan, niin huomaan, että tämä, nämä näkökannat poikkeaa aika rajustikin toisistaan. Et mielestäni olen tässä tämänkin päivän aikana kuullut lauseen, että ota kaikki laina vaan, minkä Ikinä saa. Ja niin. mä ajattelen, että nyt nuorisolle replikki. puhutaan, jos joku alle satavuotias tätä kuuntelee. Niin. Mutta tota, nyt, nyt se, että jos on pitkälinja asuntosijoittaja, niin mä suosittelen, että velkavipu olisi noin 50. Eli suomeksi sanottuna noin puolet niiden asuntojen arvosta olisi lainaa. Ja se muu on säästettyä tai muuten hankittua. Niin. Tai arvonnousun kautta sinne asuntoihin ajan myötä. Mm kertynyttä, lyhennysten kautta tullutta ja, ja mitä eri reittejä. Ja, ja se on harvoin niin aloittelevan asuntosijoittajan tilanne, mutta sitten kun on päästy pikkusen alkuun, on muutamia asuntoja jo, niin tästä on niin kuin, ä, tota, yliopistotason kansainvälistä tutkimusta, että silloin kun tämä velkataso on niin, että puolet on velkaa ja puolet omaa, niin historiallisista kriiseistä, käytännössä kaikista, on silloin selvinnyt yli ilman, että tarvitsisi huonoon aikaa myydä sen takia, kun velkojat tulee niskoille. Mutta sitten jos sulla on 90 vipua, siis 90 prosenttia lainaa tai 95 tai 80 tai näin, niin kun tulee huonot ajat, niin voi olla, että joudut myymään kaikki tosi huonoilla ehdoilla. Sulle ei ehkä jää mitään, sulle ei ehkä jää vaan lainaa sen jälkeen. Ja siksi tämä laina on niin kuin, tämä jo on-off-keskustelu ja Mun, MUN mielestä maltillinen velkavivun käyttö on asuntosijoittamisen suuri valtti. Ja aika moni on mukassa samaa mieltä, mutta sitä, se, että mitä se malt, maltillinen velkavivun käyttö sit käytännössä tarkoittaa, niin siinä, siinä on jonkun verran näkökantaeroja. Mä kuulun sinne konservatiivisempaan laitaan. Mm -hmm. Ja oikeastaan. Um, Mun perustelu sille on se, että 50 prosentin velkavivullakin niin asuntosijoittaminen on ihan riittävän hyvää sijoittamista, omasta mielestäni. Ja silloin sulla on suuri todennäköisyys, että ne sijoitukset, mitä sä teet, niin sä saat loppuelämässä pitää niiden, niiden korot ja niiden tuoman hyödyn ja Joo. kasvattaa sitä. Kun taas, jos sä vedät korkeammalla riskillä, niin voi mennä jonkun aikaa tosi hyvin, mutta sitten voi tulla niin, että sä joudut peruuttamaan tosi rankasti, pahimmillaan jopa lähtöruutuun tai, tai siitä, siitä miinuksellekin. Ja, ja, tietysti varsinkin mitä kokemattomampi on sijoittajana, niin mun mielestä sen tärkeämpää on, on niin miettiä tätä riskien hallintaa tätä kautta. Sitten jos on ammattisijoittaja ja, ja tottunut semmoisiin äärimmäisen riskin sijoituksiin, niin sitten on ikään kuin ammattilainen siinä lajissa. Se on sitten vähän niin kuin syöksylaskua, että ei sinne syöksylaskuradalle kannata niin tavallisen sunnuntai lähteä. Se vaatii sitten vähän toisenlaisia valmiuksia. No, tämä on ehkä sun liikesalaisuus, mutta voitko vähän vinkata, että mistä niitä sijoitusasuntoja tällä hetkellä kannattaisi lähteä etsimään, koska jotenkin tuntuu esimerkiksi, että Helsingin alueella kaikki maksaa niin paljon, että niiden arvo ei tämmöisen maallikon ymmärryksen mukaan enää voi kauheasti nousta. Niin mistä lähtisit etsiskelemään? Käytkö juomassa kahvia mummujen kanssa vai? Mm. toi, että arvot ei voi nousta, siihen on pakko tarttua sen verran, että itse kun osti ensimmäisen sijoitusasunnon vuonna 1997, niin laman jälkeen asuntojen hinnat oli noussut paljon. Siis monen mun läheisen mielestä ja mun ystävän mielestä niin paljon, että ei ollut mitään järkeä enää silloin vuonna 1997, ostaa asuntoja, kun niiden hinnat oli nyt noussut jo ihan älyttömiksi. Jopa se erään välitysketjun välittäjä, joka myi se mulle, sanoi, että he toimistollakin vaan pyörittelee päätään näille hintapyynnöille, kun eihän näillä ole mitään järkeä. Siis nythän siis hinnat on nelinkertaistunut. <sum> nyt se sama jälkeen. jengi hakkaa päätä, <sum> niin, niin, eli, se ei. Eli se täytyy muistaa, että me, me ei välttämättä ymmärretä tätä hintakehityksen logiikkaa, että et kun me katsotaan mitä tahansa, niin kuin, Asuntojen arvojen kehitystä tästä Suomessa, niin kuin vaikka nyt pääkaupungissa Helsingissä taaksepäin, niin, niin hyvin vaikea on ollut niin suuren enemmistön missään kohtaa uskoa, että ne voisi vielä nousta. Ja ne voi nousta siis vielä täälläkin. Mä sanon tämänkin. Mutta se, että nouseeko välttämättä ja kannattaako sijoittaa just keskustaan, niin se liittyy siihen, että kumman tavallaan niin kuin sijoittaja polu valitsee. Et niin niin kuin karkeasti, kun oikein on kaksi tietä. Ja ensimmäinen näistä on varman päälle, mutta tyydyn matalaan tuottoon. Silloin se on se, että sä ostat joltain varmasti suositulta alueelta. Mm -hmm. Sä ostat esimerkiksi vaikkapa täältä Punavuoresta, vaikkapa tästä samasta talosta, missä me tällä hetkellä ollaan ja tehdään tätä lähetystä. Ja, ja sit sä tyydyt siihen, että se vuokratuotto on matalampi, mutta sä voit aika lailla luottaa, lähes kaikissa olosuhteissa joku ostaa tämän sulta ja tähän Arvosäilyy. lähes kaikissa niin, arvo säilyy. Saattaa heilahdella täälläkin, mutta niin kuin yliajan todennäköisesti säilyy ja, ja, aivan hyvin voi nousta. Ja sitten sulle ei juuri koskaan ole se tyhjänä, että aina mm. joku haluaa tässä asua. Mutta mut sitten on toinen, eli, eli se, että et olen kunnianhimoisempi tuoton suhteen. Siedän jonkun verran riskiä. Niin siltä sä koitat löytää ää, niin kuin kaupungista tai pääkaupunkiseudulta tai missä ikinä nyt sitten toimitkin, semmoisia alueita, joiden suosio on kohta suurempi kuin mitä se on nyt. Ja mä, mä oon aikanaan itse nähnyt kallion nousevana alueena silloin 90-luvulla sieltä pussikkalia miesten ja lamavaarien ja, ja, sen kaiken levottomuuden keskeltä. Mulle yksi asiakas sanoi, ihmetteli mun sinne tekemiin sijoituksia ja sanoit, että eihän siellä uskalla edes taksista nousta. ja, Kallio, e Suomen Bronx. Hei, ja se oli se, ehkä se tilanne silloin 20, vaja 25 vuotta sitten, mutta, mutta mä itse katoin, että hetkinen molemmin puolin merenranta ja kantakaupunkeja ja matkakeskusta ja ratikat menee ja tuossa on juna-asemakin tänä, tänäkin päivänä niin ei se sen monimutkaisempaa niin kuin oo. Et me nähdään, että kaupunki kehittyy johonkin suuntaan. Ja nyt esimerkiksi tämä etätyöbuumi on saattanut jopa niin kuin tietyissä lähiöissä voimistaa sitä suosion nousua. Meidän pitäisi vielä uskoa siihen, että etätyö jollain lailla jää pysyväksi, niin se saattaa olla, että se, se alue kehittyy jatkossakin aika paljon. Ja tota, jos sietää enemmän riskiä, niin veikkaa sellaista aluetta, joka ei ole vielä noussut. Uskoon, että se voisi nousta. Silloin on hyvä olla niin kuin, ammattilainen tai ainakin hyvin kokenut. <hää> Mutta helpompi tie on taas kerran katsoa sitä, mikä on jo tapahtumassa. Eli koittaa löytää semmoinen alue, niin kuin vaikka hyvä esimerkki on tässä viime vuosina ollut Myllypura. Aikaisemmin huono maine, matalat hinnat, nyt on kova, kovaa vauhtia kehittynyt trendikaupungin osaksi. Siinä on rakennettu iso kampusta, se on ollut vuosia tiedossa, se suosion kasvu on, suosio on näkynyt jo vuosia. Eli tavallaan ei niin kuin povaa, että tuosta hatusta hyppää Kani seuraavaksi, vaan menee niin kuin kyytiin sellaiseen kehitykseen, joka on selvästi jo, jo käynnissä. Mutta sitten taas toisaalta, jos kriittisesti ajatellaan, niin vaikka on ollut tämmöinen hokema vuosia, että kontula on seuraava kallio, mm. o, onko sitten näin? Ja ja mitä se sitten tarkoittaa ja näin, niin, niin toisaalta, jos on hyvin kokematon, niin punavuori voi olla ihan hyvä valinta, koska kaikki nämä, ottamatta kantaa nyt tähän kontulahokemaan, hokemaan. Niin kaikki tällaiset <coughs> taksikuskien viljelevät hokemat ei välttämättä ole, ole totta. Mutta yksi, yksi asia valehtelee, vaikka sanotaan, että valheen emaväle tilasto, niin Suomessa on aika luotettava asumisen tilastointi. Ja asuntojen hinnoista, varsinkin kun ne tulee varainsiirtoveron ilmoitusten perusteella, ne mm. on tosi, tosi kattavat tiedot. Ja nykyään niihin pääsee ihan tavallinen kuolevainen niin kuin helposti käsiksi ja vertailemaan ja tällä lailla. Niin on aika helppo nähdä, että niin kuin asuntojen hinnoilla katsoen, että mitkä alueet nousee ja mitkä, mitkä laskee. O, olisiko tämä semmoinen pääindikaattori, jota sä itse seuraisit, jos... Lähtisit nyt seuraavia kämppiä tässä etsimään. No, no siis mä itse olen sellainen, että mä sijoitan niille alueille, joiden mä uskon kehittyvän. Ja mä oon ammattilainen, ja, ja, ja tota, siinäkin näkyy se, että ammatillisessa yhteydessä mä teen hiukan enemmän semmoisia varman päälle sijoituksia. Ja sit jos mä yksityishenkilönä nyt tässä vielä intoudun jotain hankkimaan, niin, niin ne on usein semmoisia hankintoja, että katsotaan vähän pidemmälle tulevaisuuteen. Niin tavallaan äh, sekin on jonkinnäköistä viihdettä koittaa niin arvata, että mihin suuntaan maailma menee. Asiakkaiden kanssa ollaan hiukan, hiukan varovaisempia, mutta mä sanoisin, että erittäin suurelle enemmistölle, varsinkin aloittelevia asuntosijoittajia, asuntosijoittajia sopii tämä varman päälle valinta eli että pysytään keskusta-alueella tai jo valmiiksi niin kuin selvästi erittäin suosituilla alueilla. Eikä sinne tarvi ikuisiksi ajoiksi jäädä, mutta se ensimmäinen mm. ja ehkä toinenkin, jos on sieltä, niin pienenee se riski, että heti alkuun lyö kirveen kiveen. Mä varoittelen tästä sen takia, kun tiedän, että niin moni on ostanut sieltä jostain syrjäsen pellon laidalta joku isolla yhtiölainalla höystetty jonkun kohteen ja saanut ylioptimistisen vuokra-arvion siitä, Myyjä on arvioinut hänelle, että kyllä tästä näin paljon saa vuokraa. Ja sitten se on karvas pettymys, kun se on ostettu ja se ei tuotakaan samalla lailla. On vaikea saada hyvää vuokralaista ja vuokralainen vaihtuu usein ja näin. Että jos lähdetään sieltä niinku tavallaan riskivyöhykkeeltä, niin se vaatii kokemusta. Ja sitten se voi vaatia myöskin, ehkäpä se on ihan hyvä sijoitus, mutta se vaatii sen, että sun täytyy jaksaa se kolmesta viiteen vuotta odottaa, että kehitys juoksee sinne asti. Ja aloittelevan sijoittaja voi olla vaikea jaksaa sitä kolmesta viiteen vuotta. Siksi on kivempi aloittaa sieltä varman päälle suunnasta. Sano vielä napakasti, jos mä vähän karkeasti kysyn, että mikä on tyhmintä, mitä sä voit tehdä aloittelevana asuntosijoittajana? Mikä olisi niin täydellinen no-no? Mm. No siis tyhmintä on, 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 on niinku tehdä jotain, että sä et itse ymmärrä, mitä sä oot tekemässä. Eli esimerkiksi en lähtisi tekemään asuntosijoittamista ikinä niin, että joku toinen on sun mukana ja katsoo ja tekee ja sanoo sulle, että mitä sä teet. Okei, okay, jos se on sun äitis ja se on tehnyt 30 vuotta asuntosijoittamista, niin ehkä sitten. Mutta tota, Eli pitää itse paneutua asiaan ja muodostaa joku oma käsitys ja näkemys. ei pidä sokeasti luottaa kenenkään, vaikka hyvänkään ystävän ajatuksiin. Ainakaan sellaista niin kuin suosittelisi, vaan on, jos aikoo tehdä sijoituksia, täytyy muistaa, että vaikka ottaisiin lainaa ja muuta, niin nämä on kuitenkin suuria summia. Mm. Vaikka se itse omasta lompakosta pistä sinne paljon rahaa, kun se kuittaa ne lainapaperit, niin sä olet koko sen lainatun summan sinne sijoittanut tosiasiassa. Sä olet sen velkaa jollekin. Ja, ja, ja tota, äh, silloin, kun kymmeniä tuhansia, satoja tuhansia euroja laitetaan johonkin kiinni, niin kyllä sulla täytyy olla... Niin kuin, Aikaa muutama kymmenen tuntia ihan oikeasti niin kuin paneutua ja perehtyä siihen. Eli ota vastuu siitä, mitä olet tekemässä. Kyllä. Ja Kyllä. Se, se, että sit, jos ei yhtään halua nähdä vaivaa, niin sitten on asuntorahastoja ja muita. Niin. Mutta kun niissäkin pitäisi vähintään jaksaa se kulurakenne katsoa. Että jos katsot vaan niin kuin vauhdikkaasti, että kenellä on kivemmän näköinen kuva, mm. niin saatat esimerkiksi sijoittaa sellaiseen rahastoa, missä... Tomman. niin, rahat niin, menee kuluihin. etiketti, niin. joo, tämähän näyttää kiva. Mä, siis, mä, en ole sitä vastaan, että kokeneita kavereita ja muita jutut ja hyödyt siitä, jos sulla on lähellä ihmisiä, jotka ymmärtää. Mutta sitä vastuuta ei kuitenkaan voi koskaan itseltään täysin ulkoista. Et, et jos et ole vaivaa, yhtään valmis näkee vaivaa sijoittamisen eteen ja itse perehtyy ja itse ymmärtää ja, ja se ei ole niiden ratkaisujen takana, niin sitten ehkä ei ole vielä oikea hetki sille sijoittamiselle. Asuntosijoittaminen on taitolaji. Kun tarvitset asuntoon hyvät vuokralaiset, vuokraturva auttaa. Puhutaan vähän tästä sun yrittäjyydestä. Mä ajattelen, että on kahdenlaisia ihmisiä. Yhdet tietää jo aika pienenä, mitä ne haluaa tehdä isona. Ja sitten on sellaisia, Eh, jotka ei tiedä, ja sitten ne vähän niin kun ajautuu jonnekin ja huomaa, että hei, että tämähän onkin se mun juttu. Eh, missä vaiheessa sä tiesit, että hei, minusta tuleekin vuokra-asuntomoguli? No ensinnäkin siis, mä en oikeastaan siis tuommoisena nuorena lukioikäisenä oikein edes tajunnut, että ihminen voi niinku ryhtyä yrittäjäksi tietysti tällä lailla niin periaatteessa tietotasolla kyllä, mutta jotenkin mä ajattelen, että yrittäjät on, on vähän niin kuin, esimerkiksi sa sa saattaa olla vaikka virolaiset, että on niin synnytty sinne tai, tai vähän niin kuin on kenguru, että joku on syntynyt kenguruksi ja minä en ole. Se on vähän sellainen etäinen asia. Niin, että, on, että, joku on yrittäjä. Sehän sanotaankin, että joku on yrittäjä. Niin se on, siinä on vähän niin kuin samassa, että joku on haukka. Että se, on, se, on, hänen niin kuin, Ominaisuutensa. Ei sanota, että joku on, niin kuin, tai no, nykyään ehkä, että ryhtyy yrittäjäksi. Ryhtyy, joo. Mutta siis semmoinen mun nuoruuden sananparti, että joku on yrittäjä, joku ei, ja mä, mä ajattelin, että mä en, mä en ole. Mutta sitten mun Judovalmentaja, ää, tota, Seppo Myllylä, suomalaisen Judovalmennuksen legenda, niin hän oli yrittäjä. Ja sitten kun mä siinä valmennettavana, hän oli mun henkilökohtainen valmentaja niin mä näin lähellä sitä, että mä ajattelin, että okei, että ihminen voi olla tällä niin yrittäjä, voi ruveta ja, ja sitten voi niin perustaa uusia yrityksiä, tosta noin vaan. Ja, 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 ja tietysti Seppo on aikaan saava kaveri, että kaikilta se ei ihan samalla lailla mene tosta noin vaan, mutta sain kuitenkin semmoisen mallin. Ja, ja sä näytät jopa nyt, kun me puhutaan, niin musta tuntuu, että semmoinen pieni liekki syttyi Joo. <laughs> silmiin. <laughs> Ky kyllä siis... Ähm, ehkä se, täytyy vielä muistaa silloin, että elettiin niin 90-luvun alkua. Mm. Ja 80-luvun Suomi oli ollut jotenkin kovin erilainen, että se yrittämisen liekki sitten 90-luvun loppupuolella se syntyi, syttyi aika monenkin, munkin nuoren miehen ja naisen ja, ja, ja eri ikäisen ihmisen mm. silmiin. Ja tota, mä olin yksi heistä. Ja, ja aluksi niin äh, kaiken näköistä yritystoimintaa Oliko irriteltiin se... ja koiteltiin. Niin, öö, mä vähän tutkin taustoja ennen tätä, niin oliko niin, että sä olit esimerkiksi jonkun sortin verkostomarkkinoija? Kyllä. M mitä tuotteita myit ihan uteliaisuudessa? Se oli, se oli siis GNLD, eli Golden Products. Golden product. Kyllä, <laughs> tuttu, vitsaus. tuttu vitsaus Ysäriltä. <laughs> Kyllä, <laughs> ja, ja, ja täytyy Kyllä. sanoa, että tota, itse asiassa ei... Äh, näin niin kuin elämän kouluna niin ei huono kokemus ei nuorelle ihmiselle ollenkaan. Ja lisäksi se keräsi yhteen just tällaisia ihmisiä, jotka oli valaistunut sen suhteen, että he voivat olla yrittäjä, joilla ei ollut yhtään rahaa ja hirveästi kunniahimoa. Mä oon ja... verkostomarkkinoinut koruja, kabushon No niin, mä tiedän me, ton... me ollaan veteraaneja samoista, Kyllä. samoilta rintamilta, mutta siis äh, et en halua puhua verkostomarkkinoinnin puolesta siis toi, toimintamallina. Siinä on, siinä on mm. toki hyvääkin, mutta on paljon ongelmia. Mm. Mutta siis nuoren ihmisen matala kynnys yrittäjäksi ja innostavaa seuraa ja näin. Tänä päivänä mulla on kuppaneita ja ystäviä ja, ja työntekijöitä ja muita, jotka mä oon tavannut silloin 25 vuotta sitten siinä maailmassa ja tutustunut heihin. Arvostan, arvostan paljon. Ja verkostomarkkinointiympyröissä tapasin myös erään Jari Sarasvuon ja, ja kaiken näköistä siis mun elämän kannalta merkityksellistä Tukosen Mikko ja vaikka kuinka monet tärkeät vaikuttajat tuli sieltä. Mutta sitten jossain kohtaa mä tajusin, että et itse asiassa tämä verkostomarkkinointi ei ehkä ole se, millä mä rikastun. Tienasitko muuten hyvin, minusta tiliä teit myymällä saippua? No siis sellaista tiliä, että kun, kun yöt oli portsarina töissä, niin just sai laskut maksettua. <laughs> <Okay. laughs> Päiväbisnisten laskut. Ja kyllä ne oli ne ensimmäisten vuosien muutkin bisnekset sellaisia, Mitäs muuta sulla oli? No siinä oli kaiken näköistä. Tässä tota, iso Robertin kadulla järjestettiin opiskelijabileitä ja, ja oli hirveitä määriä joulupukkia vihelsi suuntaan ja, ja, ja toiseen ja valmennuskurssia kauppakorkeakouluun ja, ja niin kuin kaikenlaista. Ja tämä itse asiassa on jännä, miten sitten kun <coughs> tavallaan niin asuntosijoittamisesta kiinnostuin, mm. Ja sitten äh, tulin niin törmänneeksi silloisiin vuokra-asunnon välittäjiin. Mä että jos noi tolla tyylillä pärjää tässä bisneksessä, että tässä ei voi olla kova kilpailu. Ja mä en mitenkään niin silloin päättänyt, että tämä nyt on mun elämän urani ja elämäntehtäväni, että mm -hmm. mä lähden tekemään, vaan, vaan se on nyt enemmän siinä niin kuin jatkuvaa tarvetta, oli kassavirralle, <coughs> niin mä lähdin tästä liikkeelle ja tavallaan rakastuin tähän hommaan sit vähitellen vuosien mittaan. Mutta eh, onko onko rakastunut vuokraamiseen vai ennen kaikkea yrittämiseen? No siihen mä voin ehkä sanoa, että sit mä en ollut enkelisijoittajana on tälläkin hetkellä niin kuin myöskin muiden toimialojen yrityksissä. Ja, ja siellä on joukossa semmoisia yrityksiä, joilla on mennyt aivan hyvin. Mutta mä oon huomannut sen, että et, et mä en ole siis siinä mielessä yrittäjä, että mä niin sellainen, sellainen puhdas yrittäjä, joka vai, voi vaihtaa niin toimialaa kuin paitaa. Ja niin mm. kauan, esimerkiksi taloudellinen tulos on hyvä, niin hän nauttii. Vaan. Mä oon jonkin sortin sellainen käsityöläisluonne, että, että ne, niin kun, sellainen yritystoiminta, joka ei ole niin asuntosijoittamiseen ja asuntomarkkinaan liittyvä, niin se tuntuu niin negatiivisessa mielessä työltä. Mä voin saada sitä rahaa, mä voin saada sitä kompensaatioon, mutta se tuntuu työtä. Kun taas tämä oma laji, niin tämä on sellainen, että, että kyllä mä tätä niin ilmaiseksi tekisin. mihin päivään muuhun niin päiväni käytin. Mä niin kuin oikeasti tykkään tästä. Ja tietysti siellä on ollut kaikenlaista tarinaa. Olin Forenomia perustamassa aikanaan ja, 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 ja siis ka kaikenlaisia sellaisia hankkeita, jotka on myöhemmin sitten Forenomin osakkeet tuli vähän turhaa aikaisin myytyä näin niin kuin jälkiviisaasti ajatellen, mutta, mutta tota, niin kuin vuokraturvan ja, ja meidän rahastojen ja muiden lisäksi niin ollut Suomen vuokranantaja perustamassa ja kiinteistövälittäjäliitossa aktiivina ja niin kuin nähnyt sitä koko toimialan kehitystä, lukuisat raskaat juridisten ohjeiden valmistelu, prosessit vetänyt läpi, siis mm. pro bono, ja näin, niin mä oon tavallaan niin kuin uinut sisään tähän markkinaan, mä tunnen ihmiset, ihmiset tuntee mut, mä oon seurannut vuosikymmeniä, muistan tietyn tyyppistä niin kuin tausta- ja tilastotietoa ulkomuistista vuosien ajalta ja näin, ja jotenkin mä oon huomannut myöskin sen, että, että kun mä, mä liityn tähän niin kuin omaan toimialaan tavallaan suht selkeästi, ja vahvasti. Mm -hmm. Sitten jos mä kohtaan ihmisiä esimerkiksi vaikka niin kuin muilta yhteiskunnan alueilta, niin mun on tavallaan helppo lähestyä, heti he tietävät, että okei, toi on se, niin se vuokra-asuntomies. Ja vaikka kyllä, me ollaan tässä aikaisemmin tutust Joo. puhuttu tai muuta, me päästään heti, meillä on niin kuin tavallaan tälle kivat positiot. Ja, ja mä itse myöskin koen, että se on mun oman identiteetin kannalta hyvä et, että kun on tunnistettu siihen, mä saan jatkuvasti ovista ja ikkunoista tietoa ja informaatiota ja mä pyöritään mukaan semmoisiin mm -hmm. yhteyksiä, että se, se kokonaiskuva täydentää. Mutta sitten kun, <coughs> ähm, jos mä teen jotain muuta yrittämistä, niin vaikka se olisi ihan menestyksekästäkin ja näin, niin mä koen, itse sen omasta identiteetistä jollain lailla irralliseksi. Joo. Ja nyt kun sä kysyt, että onko identiteetti siis tämmöinen niin asuntomarkkina-ihminen vai yrittäjä, niin kyllä mä niin kuin... Identifioidun selvästi just tähän omaan toimialaan. Mä olen asuntomarkkina. mies, y mies. Ja, ja yksi tapa on myöskin se, että jos kysytään, että minkälaisesta rahasta olisi niin valmis luopumaan ja, ja, ja vaihtamaan johonkin vaikka toiseen toimialalle, niin en mä kyllä niin kuin millään haluaisi tältä toimialalta vaihtaa pois. Et, et, kulunut sanonta, että on niin kuin sydämellä mukana, mutta ehkä mm -hmm. mä oon vaan niin kuin jämähtänyt tähän, että mä en muuhun enää menisi, mutta kyllä mä edelleen koen, että useimpina aamuina on kiva herätä näitä hommia tekemään. enkä haluaisi vaihtaa. Joo, toi alleviivaa semmoista teoriaa, joka on sellaisessa kirjassa kuin So Good They Can't Ignore You, jossa on tutkittu tätä kuuluisaa intohimoammattia tai intohimoalaa, ja sen kirjoittajan se loppupäätelmä oli jotakuinkin se, näin karkeasti sanottuna, että kun vaan alkaa tehdä jotain ja hankkii siinä tämmöisen syvä asiantuntemuksen, mikä sullakin tietenkin on, niin siitä tulee se sun intohimo. Tavallaan sä, sä kasvat siihen, Kyllä. siihen kiinni. Ja tässä on ehkä siis tämmöinen, mä uskon tähän käsityöläismalliin, puhuttiin näistä hirsitaloista ja muista, mm. niin mä, mä ihailen suuresti, kun on siis suutarimestareita tai, tai puhum, siis räätälimestareita Joo. ennen vanha oli seppiä tai näin. Mutta jos ajatellaan vaikka suutarimestari. Et, et, kun se, se ihminen on tehnyt sitä työtä niin kauan, että se on osannut jo kaiken, ja sitten se on tehnyt sitä vielä muutaman kymmenen vuotta lisää. Ja se, se osaamisen taso ja se identiteettitaso ja muu niin, niin saavuttaa jotain sellaista, että en mä niin kuin, mun se olisi tavallaan, ei mitään, jos itse haluaa, niin mikä siinä, mutta se olisi tragedia, jos tämmöinen niin suutarimestari vasten tahtoaa vaikka jonkun rahallisen järjestelmän takia, mm. joutuisi niistä omista hommistaan pois, ja sitten mm. hänestä tulisikin jotakin ihan muuta. Ja, ja mä, mä uskon itse siihen, että yhdessä elämässä, niin kun mun tyyppinen ihminen, voi yhden homman opetella kunnolla. Ja mä, niin kun, itä... Miten rauhottava kommentti <laughs> tässä generalistien <laughs> maailmassa? Mä oon ajatellut kokeilla, että mä käytän tämän elämän nyt sen kokeilun, että miten hyvä musta voi tässä hommassa tulla. Sitten kun mä oon sen kokeillut, niin sitten mä tiedän. Äm... Sä itse jo mainitsit kaverin eh, ja muutenkin, niin sustahan ei voi oikeastaan puhua mainitsematta Jari Sarasvuota, sun valmentajaa, mentoria ja ystävää. Eh, Jarihan mainitaan jopa sun Wikipedia-sivulla, joka on okay. muuten <tuh> äh <just> jonkin jonkinmoinen <tuh> saavutus. Eh, tai, ja ja tämä on siis varmasti tosi vaikea kysymys, mutta mikä sun mielestä on se kaikkein oleellisin ajatus, minkä sä olet? Jarilta saanut. Sitten mä jäin häiritsemään, että mitäköhän mun Wikipedia-sivulla sanotaan Jari Sarasvasta. täytyykin, tästä tuli kotiläksiä, täytyy tarkistaa. En, en muista, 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 nähneen kyseisen sivun, mutta, mutta tota, meillä on siis äh, historia. Ja se lähtee sieltä siitä vaiheesta, kun mulla oli se yrittämisen liekki, mutta mulla ei ollut vielä mitään. Ei ollut. Mä, mä olin tota, äh, jättänyt opintoja, teknisen korkeakoulun opintoja sivuun ja ryhtynyt yrittäjäksi ja saanut nenilleni. Niin sä oot siis dropoutti. Mä olen dropoutti. Ja epäonnistunut verkostomarkkinoija. <laughs> Näin. <laughs> Joo. Ja tässä positiassa sitten, sitten tota, törmäsi Jariin siis yhtenä sadoista sellaisista nuorista, nälkäisistä, parikymppisistä ihmisistä, jotka haluaa jotenkin sitten niin saada jari valmennusta ja näin. Joo. Ja, ja, ja saada sitä esimerkkiä ja kannustusta siihen omaan hommaansa. Ja, ja siinä niin semmoisen, Jari ei mitenkään niin purematta nielly, mutta mä, mä olin tottunut siis esimerkiksi urheilussa ja sitten myöskin musiikissa siihen, että täytyy ha hakeutua parhaan valmentajan Joo. Et jos sä aiot tulla jossain hyväksi, niin se vaatii sen, että sun täytyy löytää paras valmentaja. ja, ja ja silloin mä koin hyvin vahvasti, että jos joku mua, ihminen mua pystyy auttamaan, niin se on Jari. Ja mun on keinolla millä hyvänsä. Siellä oli kaiken maailman fakseja, missä mä tarjouduin pesemään sen auton kerran viikossa, ja se ei vedänyt huolia muun rahoja ja vaikka mitä. Mutta sitten lopulta se päättyi siihen, että, että, että Jari ähm, alkoi niin kuin sparrata mua. Ja ei ole liiottelua sanoa, että on toiminut niin kuin sellaisena henkilökohtaisena valmentajana mm. tässä yrittäjäpolulla. Ja sitten samaan aikaan mä oon myöskin seurannut Jarin tekemisiä tarkkaa. Ja, ja kun Jari on, on niin kuin vanhempana valtiomiehenä mennyt siellä edessä, ja, ja, ja tota, niin on oppinut hänen tekemisistään ja, ja myöskin niistä semmoista, mitä ei olisi kannattanut tehdä. Ja se on ollut ihan mielettömän niin hyödyllinen, ihan siis käsittämättä arvokas kokemus. Ja mä oon itse sitä mieltä, että myöskin siis ehkä nämä Yle ohjelmat on tuona esiin sitä, että kuinka sivistynyt, laajasti sivistynyt Jari on ja, kuinka niin kuin syviä, hyviä on ne ajatusten juuret. Niin, niin se, että mä parikymppisenä niin itse altistuin tuollaiselle, niin se on varmasti vaikuttanut mun, mun maailman, kuvaan. Ja, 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 sitten vaikka tietysti kun vuosikymmenet on tässä kulunut, niin on, ollut erilaisia vaiheita ja, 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 ja tietysti se kumppanuus on, on, on elänyt. Mutta mä, oon, mä oon tavallaan siitä judomaailmasta, mä oon joskus ollut Japanissa harjoittelemassa hmm. judoa ja oon nähnyt, miten Japanissa niitä, niitä niinku mestareita kohdellaan ja näin. Tai jos puhuttiin tästä niin su, suutarimestari, seppä, niin mulla on sellainen kunnioitus niitä ihmisiä kohtaan, joilla on elämässään kovat, kovat näytöt, ja myöskin niitä, jotka on suuresti elämässään a antanut. Ja joskus mua itse ärsyttää se, kun sanotaan julkisuudessa esimerkiksi, että viitataan vaikka vervillä palvoa tai jotain tällaista, mm. koska, koska mun mielestä siitä ei ole kysymys. Jos mä ajattelen Jaria ja tai vaikka asuntosijoittamissa Antti Arjanetta tai tämmöisiä niin mun elämäni suuria vaikuttajia, Joo. niin mä oon saanut heiltä aivan valtavasti. Ja mä koen, että vähintä, mitä mä voin tehdä on se, että mä, mä sen kerron niin avoimesti kuin mä ikinä pystyn ja annan heille kaiken, kaiken sen kunnian, mitä sitä tehdä niin harva meistä <coughs> pärjää yksin ja mun mielestä ihan liian harva yrittää yksin. Et kun koitetaan tehdä jotain vaikeaa, niin sun pitäisi löytää tuekses niin kun oikeita ihmisiä, jotka pystyy just sua tukemaan siinä ja kunnioittaa heitä. Ja, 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 ja. kuka tietää, sit kun sä jaksat tarpeeksi monta kymmentä vuotta harjoitella, niin ehkä siitä lopulta sitten tuleekin jotakin. <hysy> Ähm, niin, mua kiinnostaa tämä. ja ehkä tää tulee, voi tulla sieltä judoperinteestä, että sä oot tosi menestynyt, mutta sä edelleen käyt esimerkiksi Jarin valmennuksissa kerta toisensa jälkeen. Tosi monen menestyneen ihmisen ego ei enää sit taivu siihen, että joku muu opettaa, mutta sulle tää maistuu ihan tosta vaan. Niin, siis... Ähm... Mähän käyn siellä, koska mä tarviin sitä valmennusta siis tämän hetken elämässäni ja työssäni ja haasteissa, niin vähintäänkin yhtä paljon kuin silloin aikanaan. Siis tavallaan yksi niin kuin menestymisen paradoksihan on se, että, että jos kunnianhimoisesti menestyy, niin haasteet ei vähene, vaan haasteet kasvaa. Et kuorma ei kevene, vaan selkä vahvistuu. Eli menestys on petos yhdessä mielessä. No en mä tiedä, siis mä harrastan myös painonnostoa ja, siellä, on myös mun elämäni yksi suurista valmentajista Masa Westman. Ja ideahan on se, että ei suinkaan se, että siirryttäisiin nostamaan kevyempiä ja kevyempiä painoja. Se, että ihminen niin kuin oikein ja onnistuneesti kykenee nostamaan suuria painoja, kantamaan isoa kuormaa, ottamaan, niin kuin kasvamaan täyteen mittaansa – yhteiskunnan jäsenenä, niin se on mun mielestä aika pitkälti niin kuin koko ammatillisen elämän tavoite. Ja, ja sitten tietysti, jos on tyytyy siihen, että no niin, tähän loppukasvaminen ja näin ja näin, niin sitten ei ehkä tarvitse enää, mutta mä uskon, että aivan samalla tavalla kuin aina ennenkin, mä edelleen tarviin jatkuvasti mun ympärillistä tiimiä ja niitä ihmisiä, jotka pystyy tukemaan mun. Ja, ja se, usein se on molemmin puolista se tukeminen. Ja, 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 ja si, sillä lailla syntyy sellaisia syviä ihmissuhteita, joissa on myöskin molemminpuolinen ymmärrys. Ja, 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 ja se, että silloin ei ole pelkästään niinku tällaisia teknisluontoisia kysymyksiä ja ongelmia haasteina, vaan siinä ymmärretään sitä ihmisen elämäntarinaa ja, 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 ja sitä, että mitkä ratkaisut on ehkä siihen nähden vi vi vielä oikein. Et, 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 ottaa, asuntosijoittamisessakin, jos otetaan niin kuin, koukku takas sinne, niin mm. se, että miten asuntosijoittamista kannattaa tehdä, niin se hyvin pitkälti riippuu siitä, että mitkä on ne isossa kuvassa ne tavoitteet. Et, et, yli ajan mihin haluaa lopulta päästä. Jos haluaa tehdä lähivuosina muutaman kymppitonnin vaikka niin kuin voittoja ja sitten pyörittää niitä taas muuhun sijoittamiseen mahdollisesti, niin se on ihan eri tilanne kuin jos haluaa vaikka rakentaa itselleen vanhuuden turvan semmoisesta passiivisesta mm -hmm. tulosta, mitä tulevaisuudessa olisi. Ja mun oma pyrkimys elämässä on koittaa tässä tämän asunto, niin kuin maailman sisällä siipien, että kuinka hyväksi mä voin tulla, niin totta kai mä menen Jari Sarasvua valmennukseen. Totta kai mä menen niihin paikkoihin, jossa mä voin, jos mä saan tilaisuuden kehittyä. En mä kehity siellä omalla mukavuusalueella – Ä, tota, oman, oman työpisteen ääressä kuin hetkellisesti. Mä tarviin koko ajan ulkoapua si si siihen kehitykseen. Niin ja kyllä mä ajattelen hyvin samalla tavalla, että kehittyminen on sitä onnellisuutta, että se, se on siellä ylämäessä jotenkin siinä ponnistelussa. Kyllä. Sähän olisit voinut noin niin kuin taloudellisessa mielessä heittäytyä vapaaherraksi, About kolmekymppisenä, mutta e, näin ei ole tuntunut käyneen, niin miksi? Eikö kaikkien unelma ole se, että olisi tilillä paljon fyrkkaa ja sitten voi vaan chillaa? No joo, se oli parikymppisen Timon unelma. Ja mä raadoin siis täysin epätirveellä ja, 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 ja ei edes ihan niinku turvallisella tavalla niin ikävuodet kolmeen kymppiin asti. Ja mun ajatus oli se, että sitten mä jään eläkkeelle. Mä en kokenut sitä elämää omakseni. Se oli semmoista rahan jahtaajan elämää. Mitä, mitä, sä teit muuten sitten, kun, tai siis kokeilitko tätä eläkkeellä ole, oloa? Joo. Mä, mä siis sitten otin vielä itse asiassa kolme kuukautta varaslähtöäkin, että kun heinäkuussa on syntterit, niin maaliskuussa jo niin ilmoitin, ettei ei vaan me pitkäksi, niin <laughs> lopetin jo silloin. Ehkä sä olla vähän väsynytkin. Et mä otan sen niin kuin nyt tässä kohtaa, mä kirjoitin hienot kirjeet ja kaikille, ja et nyt mä jäin ja kiitos tästä ja seuraava Oikeesti. elämänvaihe ja näin ja näin. Ja, ja siirsin kaikki puhelut vastaajaan, niin että mulle ei kukaan voi soittaa. Eihän sulle nykyäänkään voi soittaa. No se onkin ainoa, mikä siitä on jäänyt. <laughs> ne on siitä asti ollut siellä vastaajassa, nyt tämän reilu 15 vuotta. Mutta sitten mä huomasin muutamassa kuukaudessa, että eipä se olekaan niin 30 kolmekymppisen jantterin helppo löytää niin kuin päiviään täyttämään, Eli päivät on yllättävän pitkiä, kun ei yhtäkkiä ole sitä tekemistä, niin mitään, joka niin kuin mielenkiintoisuuden ja palkitsevuuden tasolla voisi olla sitä työtä. Ja niin mä sitten uin siitä niin kuin sillä lailla muutamassa kuukaudessa. Mitäs ne kirjeet? <laughs> Niistä no niin, niin tuli tämmöistä niin kaveriporukoiden klassikko tietysti, mutta on siinä se tosi, että, että sen jälkeen mä oon aina tiennyt, että mä en ole siis, muuten ajettu, ajettu mihinkään, tämä on mun oma valinta. Se oli hyvä kokeilu. Joo, se oli, se oli siis se itse asiassa, mä en itse koe sillä lailla, että se olisi ollut epäonnistuminen, vaan, vaan se oli itse asiassa, mä menin sen niin illuusion läpi. Mm. Ja nyt mä Hyvin sanottu. tiedän itse sen, että mä teen tätä hommaa, koska mä haluan tätä tehdä. Muun muassa tätä asuntohommaa. Mä oon myöskin oppinut sen, että mä en oikein voi tehdä massiivisti mitään muuta bisnestä, koska mä en syty niistä. Mä koen, että vaan nämä asuntojutut on oikeita. Miksi niin on? Ehkä musta on, kun mä rupesin silloin, jos mä olisin ruvennut suutariksi silloin niin kuin kaksikymppisenä, niin ehkä musta olisi ajan myötä tullut niin siihen, mutta mä koen, että mä oon investoinut tähän jo niin paljon, että tämä on mennyt mun identiteettiin. Ja mä haluan tehdä elämäntyöni tämän parissa piste. Mulla on esimerkiksi Yksi hyvä ystävä, joka on tehnyt tanssin parissa oma elämänsä. Ja, mm. ja, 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 ja tota, jotenkin semmoisessa asiayhteydessä se on ehkä helpompi ymmärtää, että tanssi on se hänen suuri juttunsa. Mutta jostain Totta. kumman syystä mä tykkään tanssia näiden asuntojen kanssa. Can't help it. Joo, hyvin sanottu. En ole koskaan ajatellut asiaa tuosta näkökulmasta. Mm. Ähm, mä en tunne sua kauhean hyvin. Mutta jotenkin mun tuli mieleen siitä, varsinkin kun sä oot ollut joulupukkiyrittäjä ja kun me tehdään tätä haastattelua, niin on melkein joulu ja joulupukkiin ja jouluun liittyy tietenkin uskon teema. Kun mä olen seurannut sua ja kuunnellut sua, niin mä en voi olla ajattelematta sitä, että sua ajaa jonkunnäköinen usko johonkin isompaan asiaan. Mm. O olenko metsässä? Et, et taida olla. Siis mä itse uskon, että elämä on lahja. Ja se, miten sitten itse elämänsä elää, niin se on lahja takaisin. Ja jos on mahdollisuus, ähm, tai siis elämä on aika iso lahja, koska se on, se on määrittelemättömän suuri mahdollisuus. Se on, se on ihan uskomaton jokerikortti. Et on, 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 meille jokaiselle on annettu semmoinen asia kuin, kuin elämä. Sitten on kohtalo kiinni se, että et, et minkälaiset kortit on saanut niin kuin lähdössä ja mitkä on ympäristötekijät, minne päin maailmaa on ja aikaan. Itse on saanut syntyä niin kuin varsin otollisiin olosuhteisiin. Ja on saanut tavallaan niin kuin kaikki mahdollisuudet koittaa, antaa se, niin kuin käyttää se elämä niin, elämä, jonka mä oon lahjaksi saanut, niin että se elämä, jonka mä elän, olisi lahja takaisin. Et, um, en en niin kiistä ollenkaan sitä, ettenkö yrittäjänä pyrkisi tavoittelemaan voittoa ja menestymään, ja, ja koitan kyllä myöskin maksaa hyviä palkkoja, ja, ja koitan kehittää sitä niin kuin yhteiseksi eduksi, mutta mut mä näen myöskin sen, että oh, ehkä tavallaan niin kuin vielä tänä vuonna, meillä oli tuossa keväällä talouskriisifi sivusto Mika Mäkeläinen, teki sellaisen pyyteettömän homman, että se, se kun tuli tällainen sekava tilanne, niin hän omalla kustannuksellaan ja omaa aikaansa säästämättä loi semmoisen foorumin, että voitaisiin muodostaa yhteinen tilannekuva. Ja sinne oli siis niin kuin yhteiskunnan kaikilta laidoilta ja eri lailla ajattelevat ja muut kerääntyi semmoisen muutaman kaoottisen viikon aikana luomatta kuva. Ja kun mä katsoin sitä Mikan esimerkkiä, niin mä tajusin, että hetkinen, että ehkä tämä onkin se, mikä on niin kun, ole oikeasti yhteiskunnan jäsen. Et kun tapahtuu jotain pahaa ja hallitsematonta, niin sen sijaan, että sä sieltä katsomusta seurailit, että, jaha, että nähdä miten tässä käy, niin jos sulla on mahdollisuudet, niin sä osallistut siihen. Ja nyt <coughs> elämästä ja tästä uskosta ja muusta, niin mä oikeasti haluaisin täyttää paikkani maailmassa. Ja toivon, että jos tulee sellainen tilanne, että, että, sitten kun ollaan loppusuoralla, ja jos mä satun vaikka tietämään, että no niin, että nyt on hiekka hyvin vähissä. Että mä voisin ajatella taaksepäin, että okei, että mä koitin, onnistuin vaihtelevasti, mutta mä koitin täyttää paikkani maailmassa. Mä olin niin kuin läheisille, Mä koitin tehdä sen, mitä mun piti tehdä. Niistä Pirun keskisuurista kaupungeista mä koitin soittaa sitä hälytyskelloa, kuka kukaan kuunnellut. Ties, eikö niin? Että mä olisin pelannut tämän paikan. Ja mun on vaikea kuvitella, että kun perustoimeentulo ja muu on täytetty, että et mikä voisi antaa niinku levollisemman tunteen siellä, siellä, lähdössä. Et mä olen käyttänyt tämän elämän ikään kuin niin, että mä voisin sitten lopuksi todelta, että, että, okei, näin kävi ja tämä on ihan hyvä. Mä annoin, tämä oli mun lahja, niin mä sain tämän lahjan elämän lahjaksi, näin mä sen käytin, tämmöisen lahjan mä annoin takaisin ja tämän kanssa mulla on rauha. Timo Metsolo, kiitoksia. Kiitos. Tämä oli Sijoitusovi podcast. Kiitos kun kuuntelit. Löydät Sijoitusoven kaikista suosituimmista podcast-palveluista.